Heipä hei kaikille ja tervetuloa seuraamaan Let's Play eli pelataan sarjaa. Minun nimeni on FuoJN ja tässä on Mega Man 5. Ensimmäinen Mega Man peli, jonka ikinä olen omistanut ja se jäi pitkäksi aikaa ainoaksi kappaleeksi. Ja ennen tätä Mega Man 5:sta omistin Kirby's Adventure-pelin, mutta valitettavasti kävi niin, että ala-asteella lainasin sen kaverille ja sitten tää hyväkäs ei ikinä sitä meikäläiselle palauttanut takaisin. Se jos mikä oli ärsyttävää. Mutta joo, sain kuitenkin Mega Man 5:n joululahjaksi. Siitä on semmosia muistoja, että toi isämies, niin siinä joulun alla joskus, en muista mikä se oli, mikä vuosi, mutta varmaan joku 93-94, tuli huoneeseen ja kysyi, että ootko sä ajatellut tuommoista Mega Man-peliä itsellesi ikinä, ja olin siinä vaiheessa pelannut ainoastaan Mega Man 3:sta, joka oli serkuilta lainassa, ja siitä ehkä päällimmäisenä oli jäänyt mieleen se, että hyvä pelihän se oli, mutta on jäänyt mieleen semmonen, että se oli järjettömän haastava. Että ajattelin, että onkohan se nyt sitten sillä lailla, että ikinä tuu pääsemään sitäkään peliä läpi. No. Sitten kuitenkin ajattelin, että onkohan nämä vanhemmat jo ostanut meikkikselle sen Mega Manin joululahjaksi, niin en halunnut pahoittaa niitten mieltä, niin sanoin, että no okei, että kyllä sitä Mega Mania siinä on tullut ajateltua. Ja sitten sen koommin sitten sain joululahjaksi tämän Mega Man 5:n. Ja vaikeahan tää oli kuin mikä, että aluksikin se, että kun ei tiennyt näitten pomojen heikkouksia, niin sitä vaan yrityksen ja erhennyksen kanssa piti pelata. Mutta sehän on jokaisessa Mega Manissa sama asia. Onneksi tää kuitenkin tää Mega Man 5, niin tätä on saatu jalostaa sen verran paljon silleen, että Mega Man 1:stä, jos olisin saanut sen pelin esimerkiksi, niin sehän on niin vaikee, että sitä nyt ainakaan olisi ikinä päässyt läpi. Mutta joo, kuten kaikissa Mega Maneissa, niin tässä 5:ssäkin aloitetaan peli sillä lailla, että mennään aluksi nämä kaikki 8 ensimmäistä robottipäällikköä ja jokaisesta saa semmosen sitten erikoisaseen Mega Manille. Ja ne on sitten kaikki muut robottipomot, niin ne on sitten jollekin näistä aseista heikkoja. Ja joten järjestystä kannattaa miettiä tarkkaan, missä järjestyksessä näitä lähtee päivittämään. Ja aika perinteeksi on muodostunut se, että tästä Gravity Manista on aloitettu, koska tää on semmonen, minkä pääsee aika hyvin tällä Mega Manin omalla Megabuster-aseella. Ainakin jos muistan oikein tämän patternin sitten, että siitähän on taas hetki aikaa, kun on tätäkin pelannut. Katsotaan miten käy. Ainakin toi oli aika easy tää niin selvittää tää taso tänne bossin luolle. Eli tässä vaan mennään hypitään katossa ja lattiassa ja väistellään tuollaista Gravity Manin pikku laukausta. Ja sitten aina kun vaihdetaan paikkaa katosta lattiaan, niin lähetetään tämmönen Megabuster ladattu laukaus.
ei kauaa nokka tulisi. Monissa Mega Man peleissä niin kun jäänyt muistiin se, että kovasti nämä pomot on semmosia, että ne vaan niin kun röyhkeästi käy päälle ja ei siinä ole välttämättä mitään tehtävissä. Useimmat näistä Mega Man 5:senkin bosseista niin pääsen ainoastaan niillä erikoisheikkouksilla. Vaikka jokaisen varmaan pääsisi tuolla Mega Busterillakin pelkästään, jos vaan harjoittelisi sitä patternia tarpeeksi. Tässä Mega Man 5:ssä on ihan järkeviä nämä patternit, että ne voi vielä ihan oppia. Mutta sitten jos ajattelee jotain vaikka Mega Man 1-2, on niilläkin patternit, mutta ne on huomattavasti vaikeampia. Joku Airman, niin vaikka sulla olisi se erikoisasekin siihen, niin siitä huolimatta se on jo järjettömän vaikea, kun pitää väistellä niitä pyörämyrskyjä. Ja näin niin kuin yleisesti ottaen Mega Man historiasta, niin tosiaan se Mega Man 3 oli se ensimmäinen peli, jota koskaan pelasin, ja se on kyllä jäänyt muistoihin semmosena niin kuin parhaana Mega Man pelinä, jos niin kuin pitäisi semmonen valita, niin kyllä se 3 ihan jo siitä syystä, että siinä on parhaat noi bossit mielestäni, parhaat kentät, parhaat musiikit, ja sen lisäksi siinä on se niin sanottu Dog-robotti, joka sitten on omannut noin Mega Man 2:n robottipomojen ominaisuudet. Elikkä siinä joutuu vähän niinku meneen molemmat Mega Man 3:n ja Mega Man 2:n läpi samaan syssyyn. Sen lisäksi, että siinä on sitten tää Dr. Willin pääkallolinna, ja nehän on aina sitten tämmösiä viimeisiä testejä. Ja se on varmaan yksi osa syy, minkä takia pääsin ikinä läpi ton Mega Man 3:n sitten lopuksi jossakin vaiheessa, niin oli se, että se oli yksi peli, joka tuossa oli tuossa siinä NES-peliaplaassa, josta nyt on varmaan lähes jokaisessa Let's Playssä ollut puhetta, että se oli iso osa lapsuutta, niin kuin NES-pelien niin valittamisessa ja yleensä siinä, että miten niin kuin tuli pelattua ja päästyä niitä pelejä läpi. Kun ei sitä nettiä ollut, mistä katsoa niitä peliohjeita, niin sitten NES-peliatlas neuvoi, että mikä on paras tapa edetä. Saikos ton A-kirjaimen muuten? Katsotaas. Joo, kyllä sen sai. Kuolemalla. Eli tässä Mega Man 5:ssä niin kerätään kirjaimia. Nämä kaikki Mega Man 5-kirjaimet, niin sitten saa semmosen Little Beat-aseen sitten. Ja se on muistaakseni on pakollinen tässä, että tämän pääsee yleensä läpi tämän pelin. Mutta joo, kuten sanottu, niin pääsin sitten ton... Jaha. Pääsin sitten pelaamaan myöhemmin myös noita muita Mega Man-pelejä, nimittäin 1 ja 2 ja 4, ja ensimmäiset kerrat kun niitä pelasin, niin ne oli kyllä ihan emulaattorilla, kun sitten tossa jossain yläasteen aikana heräsin huomaamaan, että ai jättä, näitähän saa pelejä kaikkia pelattua emulaattorilla, kun lataa vaan laittomana netistä. Se oli synkkää aikaa. Tonne pitää kyllä hypätä tolle. Mutta joka tapauksessa ne tuli pelattua läpi sitten myöhemmin ihan legitteinä peleinä, että ei,
ei, kunnia ei, ei sallinut sitä, että on pelannut jonkun pelin läpi silleen, että on käyttänyt save stateja keskellä kenttää. Sitten on armotonta huijausta, etten sanoisi. Niin, Gyroman, joka on siis siinä mielessä älyttömän helppo, että tää, kun tää Gravity Hold-ase, niin tätä ei tarvi mitenkään ihmeemmin ampua ja osua, että se on vaan tämmönen, mikä pitää painaa ja sitten se haavoittaa tota Gyromania ihan tälleen näin vaan. Mutta muihin vihollisiin se vaikuttaa sillä lailla, että niillä vaihtuu toi painovoima sitten, että taitaa lentää pois ruudusta tai jotain tämmöstä. Jos nyt oikein muistan. Ja tää peli on semmonen, jota ei tarvi pelata yhdeltä istumalta läpi. Ja senpä takia ajattelinkin, että et mennään nää 8 robottipomoa nyt, ja sit sen jälkeen mennään seuraavassa osassa, niin mennään sitten nää 2 pääkallolinnaa, mitä tässäkin on. Ja silloin kun jouluna sain tän Mega Man 5, niin ensimmäinen pomo, minkä ikinä pääsin, oli tää Crystal Man. Ja sen pääsin ihan tuolla Mega Busterilla, että ei se patterni sitten varmaan niin hirveen vaikee oo, vaikkei sitä nyt tällä hetkellä muistakaan. Mutta jos ala-asteikäisenä on sen päässyt, niin kyllä se pitää nytkin onnistua. Vaikkakin muistan kyllä, että tässä kentässä on semmonen erittäin ärsyttävä kohta, missä tuli kuoltua ihan niin kuin Game Overiin asti. Nimittäin tää. Kristalleja tippuu tuolta vaan jatkuvalla syötöllä ja ajoitus pitää olla niinku aivan täydellinen, että tosta pääsee ohitte. Ja tää ei oo edes vielä paha, kun tossa on kuitenkin aika pitkä matka tohon niin kun se tippuu toi timantti niin. Mutta esimerkiksi tässä kohtaa niin on niin pieni aika reagoida sitten tohon timantin tippumiseen, että joo, ja sitten tulee flip-top täältä näin, ja energiatankkihan sieltä tulee. Just meinasin sanoa, että tässähän sitten vekslattiin lapsuudessa ihan niinku koko ajan edestakaisin niin kauan, että se energiatankki sieltä tippuu. Sen verran noi myöhemmät kentät aiheutti päävaivaa, että ilman energiatankkeja sinne ei uskaltautunut missään tapauksessa menee. Nämä on niitä kohtia, missä tuli kuolema sitten. Sitä vaan odotti ja odotti, että tuo timantti tuolta tippui. Ja sitten kun se tippui, niin sitten tuli hypättyä. Ja useimmiten siinä kävi niin, että sieltä sitten tippui sellainen timantti päähän, että rotko odotti. Se on ihan kivaa kenttäsuunnittelua tämmönen, että laitetaan tommonen rotko tonne ja piikit alle, että jos tipahdat, niin se on sitten välitön kuolema. Mutta vielä enemmän näitä välittömiä kuolemia niin on viljelty näissä Mega Manien aikaisemmissa peleissä. Esimerkiksi niin kuin tuli sanottua tuossa yhdessä aikaisemmassa Let's Playissä Mega Manista, niin pelasin tota Mega Man 1 Game Boylla tuossa vähän aikaa sitten, ja ei vitsi, että oli vaikee. Se on varmaan sekin, että kun ei koskaan aikaisemmin pelannut, mutta siellä oli niitä yhden osuman kuolemia, niin kuin jaeltiin. Joka ikisessä ruudussa oli melkein piikit alla. Ja täällä kentässä on itse asiassa toi yksi noista. Joo.
tässä kentässä on toi muistaakseni toi Mega Man 5:n B-roomalainen A-konen kirjain. Ja se on, pitää ottaa sillä lailla, että tiputtautuu yläpuolelta ja justiin oikeassa kohtaa sitten ohjaa Mega Mania silleen, että se saa otettua sen kirjaimen. Ja mistä nyt? Se taitaa tulla nyt. Ja oliko se sitten täällä puolella? Kyllä se oli! On se vaan hienoa muistaa näistä vanhoistakin peleistä vielä kaikkea. Siis yleensäkin, niin kuin jos Mega Man-peliä ajattelee, niin tää on niin mukavan armollista tää kenttäsuunnittelu. Ja toisaalta jos et tiedä tätä kenttäsuunnittelua, niin se voi yllättää, mutta väitän, että nämä uudemmat Mega Manit on vähän reilumpia. Niin, ja katsotaan miten käy ensimmäisellä yrityksellä tätä Crystal Mania vastaan, kun en kyllä muista tätä aivan tarkasti tätä. No, eipä siinä ollut mitään huolta, kun tiesi, että mikä se heikkous on. Ja sehän saattaisi olla paljon viihdyttävämpi Let's Play se, että kun ei tietäisi noita heikkouksia, mikä noilla vihollisilla on. Mut Mega Manin, tai ainakin tämän Mega Manin parissa, niin tuntuu, että tämä aika suorastaan lentää. Tässä on kohta parikymmentä minuuttia pelattu ja kolme kenttää on vasta mennyt, mutta paljon lyhyemmältä tämä aika vaikuttaa kuitenkin. Tässä on niin paljon tätä toimintaa ja muutenkin niin kun kaikkein hienoa menoa. Okei, ja Crystal Manin aseella voitettiin tämä Napalm Man muistaakseni, joo. Napalm Man. Ja tämä kenttä on kyllä syöpynyt suorastaan aivonystyröihin. Siitä yksinkertaisesta syystä, että täällä on helppo energiatankki. Ja ennen sinne ensimmäiseen pääkallolinnaan siirtymistä, niin täällä tuli kerättyä täyteen noi energiatankit ihan sinne 9 energiatankkiin asti, että sitten pärjäs siellä pääkallolinnoituksessa. Et nää 8 robottipomoa, niin nää tuli kyllä päästyä läpi silloin lapsuudessakin, varmaan siinä ihan sit sen joulun jälkeen siinä alkuvuodesta, mut sitten se pääkallolinna, niin se laittoi kyllä hanttiin ihan kiitettävästi, että niitä viimeisiä kenttiä ei tullut ikinä nähtyä ennen kuin sitten lopulta sitten otettiin vanhemmalla iällä 6 yritys ja semmoista. Joo, tää oli se helppo energiatankki. En muista tarkasti, että onks noi itse mikä vihollinen. Niin, että tallentaako ne salasanat siinä lopussa, niin tallentaako ne noi energiatankit? Sitä en kyllä muista, mutta sanoisin, jos ne nyt pitäis suoralta kädeltä sanoa, niin kyllä mä veikkaisin, että... No niin, ja tää oli myös yksi syy, minkä takia tähän Napalmin Manin kenttään tuli palattua. Se oli se, että toi flip-toppi ja lisäksi siellä on oma energiatankkinsa. Niin, 2 energiatankkia per run, eli tässä ei tarvinnut pari kertaa mennä läpi tää Napalmanin kenttä, niin johan oli energiatankkeja vaikka muille, ja nyt kun ollaan Let's Playssä, niin ajattelin, että ei kuitenkaan sillä kaikista nössöimällä tavalla pelata, vaan ihan
ihan tota taidolla nyt yritetään mennä ilman mitään ylimääräisiä energiatankkeja. Että jos tuntuu, että life loppuu, niin sitten mennään niillä, mitä on ja sen semmoista. Ja ajattelisin, että on kuitenkin, kun tietää nyt nää vihollisten heikkoudet, niin ei pitäisi olla niin suurta ongelmaa sitten. Hui! Palmia. Tääkin on kyllä semmoinen paikka, että jos ei tiedä, että noi itse toteemi, mitä lie ohjukset onkaan, niitä ei tiedä, että ne tuolta alhaalta hyppää, niin sehän on varma kuolema. Niitä ei voi edes tappaa. Jaha, nyt kun ollaan jo napalmin äärellä. On aika vähän tuota energiaa, mutta katsotaan, jos nyt pääsis ekalla yrityksellä kuitenkin. Tää oli tää Napalm Man, niin... Tai... Niin... Tää on... Aika easy kuitenkin niinku... Näin yleisesti ottaen. Ui! Just kun pääsin sanomasta. No joka tapauksessa. Megamanin näistä loppuvastuksista tai robottibomoista, niin on semmosia niinku... ikäviä muistoja monesta pelistä, että... Et niinku se, että sä tuut tohon huoneeseen ja sitten pomo hyppää ruutuun ja esitellään ja energiamittari latautuu täyteen. Ja sit seuraava, mitä sä tajuat, niin on se, että se pomo hyppää niinku täysiä suoraan päälle. Mitään et kerkeen reagoida. Jos et tiedä sitä patternia, niin... Huonot sulle. Ja toisaalta on ihan loogisiakin osa näistä tuota robottipomojen heikkouksista. Eli se, että napalmiaseella niin ajattelisikin, että on kiveä vastaan. Ihan järkevääkin asettaa sitten. Ja gyromanille niin se, että kun se on tämmönen lentävä vihollinen, niin sitten toi painovoima, niin se on sitten asettaa suurimman haasteen. En tiedä sitten. Ja niin kuin tuli sanottua, en muista, se taisi olla siinä Jungle Book Let's Playissä, niin se, että aina lapsuudesta tuli säästettyä kaikkia erikoisaseita siihen, jos tuleekin oikein paha paikka, niin sitten käytetään vasta erikoisasetta. Ja tässäkin on se, että mun ei periaatteessa tarvis säästellä noita erikoisaseita, että voisin käyttää niitä tässä tavallisessa kentässäkin näihin vihollisiin, että vähän helpottaisi menoa, mutta ei vaan raaski. Haluaa säästää niitä. Haluaa säästää niitä kuitenkin. Vaikka ihan turhaahan se on. Toisaalta en muista kyllä, oliko se tää peli vai mikä peli se oli, jossa niin. No ei latautunut täyteen noi erikoisaseet siinä vaiheessa, kun pääsi kentän läpi. Oliko se mikä kolmonen vai tämä, mutta joku kuitenkin, että sitten tuli vajaata se kentän jälkeen. Ne taitaa olla kaikissa megameneissa, kun pääsee kentän läpi, niin aseet latautuu täyteen. Väittäisin melkein. Täällä oli salapaikka. Kyllä, mutta mitä täältä saa?
Niin, täältähän sai sen megatankin. En muista, onko se megatankki ihan eksklusiivinen Mega Man 5:lle vai onko se myöhemmissäkin peleissä. 6, 7, 8, 9 ja 10 en ole ikinä pelannut. Tämä on puolet näistä alkuperäisistä Mega Man-sarjasta niin on pelaamatta. Tällä saralla pitäisi melkein aktivoitua kyllä. Varsinkin kun ne 9 ja 10, niin ne taitaa olla ihan tämmösiä vanhan koulun NES-tyyliin tehtyjä megamaneja, niin sehän jos mikä retropeli-fania ilahduttaa. Samoin tää, että nää respawnaa nää kaikki viholliset, niin sehän on kans oikein retroa parhaimmillaan. Miten sanoisin? Ja näistä Mega Man 9 ja 10, niin 9 taitaa olla se niistä parempi. Siinä on niin kaikki hyvät Mega Man-pelin elementit. Ja mainiot trofit esimerkiksi. Se, että mene peli läpi kärsimättä yhtään vahinkoa. Se on kyllä... Täytyy respektit antaa niille, jotka semmosen suorittaa. Siinäkin on vissiin ihan tämmönen niinku save-tallennusmahdollisuus, että en tiedä sitten, että onko siinä tämmönen samanlainen pallukka-koodijärjestelmä sitten kuitenkaan. Ahaa! Liian energiatankki himo iskien. Pakkohan se on hommata itselleen. Uuuu! Noin! Ja se yletty. Vai oliko tää semmonen kohta, mikä piti mennä sillä Rush Yetillä? Saatto ollakin. Mutta ei muuta kuin jetti käyttöön. Kun semmonen kerran on. Rushjetti on, jos meikäläiseltä kysytään, niin on tähän Mega Man 5:een, niin se on huononnettu. Siitä on niin kauan, kun on viimeksi pelannut Mega Man 4:sta, niin en muista, miten se siinä oli, mutta... Mutta, ainakin tässä pelissä se on mielestäni... Kun Mega Man 3:ssa sä et ohjata sitä ihan niin kuin huvitti, tässä sitten niin... Tässä sitten se menee koko ajan eteenpäin. Sä pystyt vaan niinku nostaa ja laskee sitä sen aikana, kun se itsestään liikkuu. Näkös tästä kentästä jo kirjain otettu? Ei tainnut. Missä se on? No, ehkä se tulee vastaan. Se on kuitenkin kaikki aika silleen niinku in plain sight. Ja en ainakaan muistaakseni missään muussa kentässä on. Mitä? Eiku, tulihan se otettua, joo. Mutta... No, katsotaan nyt sitten, että mistä kentästä se jäi ottamatta. Napalmi. Niin se oli. Stone Man. Se on jotenkin hauskaa, että tossa Mega Man 3:ssa, niin siinä oli semmoinen Hard Man, ja se pikkusen muistutti tätä Stone Mania. Ja varsinkin suomenkielisessä ohjekirjassa Mega Man 3:ssa, niin nämä kaikki oli suomennettu Magneettimies. Ja mitäs siinä nyt onkaan? Kipinämies. Kaksosmies. Ja sitten kun oli Hard Man, niin se oli suomennettu, että kovis. Kova mies. Niin, kyllä. Ihan ymmärrettävä valinta. Niin, ja...
muistellaan siitä. Gravity Man, sieltä tuli kirjain, Crystal Manista tuli vitonen, Napalm Manista otettiin, Pyromanissa se oli siellä alhaalla. Se oli siis tämä Stone Man, mistä jäi ottamatta. No, palataan siihen sitten myöhemmin, mutta nyt ensin Charge Man. Tää oli itse asiassa tää Charge Man, niin tää oli semmonen kanssa, johon jotenkin ei vaan tullut tuota heikkoutta koskaan löydettyä, mutta myöhemmin sitten niin ilmeisesti jostain netistä tai jostain katoin, että joo, se tää Stone Manin Power Stone pärjää tälle Charge Manille. Ei varmaan ikinä tullut sitä kokeiltua, että tää tuli ihan menty sillä Megabusterilla, vaikka vaikeeta olikin. Toi Charge Man on just semmonen ihan nimensä mukainen, että se hyökkää kimppuun ihan sumeilematta ja pistää päälle ja ampuu kivisiä hiiliä päälle. Ihan vaikee kyllä. Ja toi Gravity Man, niin se on taas semmonen, että et siihen niinku luultiin lapsuudessa, että toi on tarkoitettu toi Power Stone, kun se pyörii tolleen ympyrää silleen, että se osuu siellä myös siellä katossa olevaan Gravity Maniin. Kuinka väärässä oli mekaan. Mutta siis en oo koskaan testannut sitä, että toimiiko tää Power Stone tätä vihollista vastaan. Sehän on ihan tämän pelisession tavoitteena. Kirjain. Seinän takana olevat piilotetut paikat. Voi olla, että niin loppuosa tätä Let's Playtä, niin se onkin vaan sitä, että kun etsitään sitä viimeistä kirjainta, että saadaan Little Beat sinne pääkallon liittoitukseen mukaan. Okei. Nyt Power Stonea vaan. Ja ihan toivonkin, että tää tehoaa tähän Charge Maniin, koska tässä on mun mielestä aika vaikea tää patterni, ja se on vielä haavoittumaton aina välillä toi. Niin sieltä se rynnistää! Joo, kyllä. Kyllä se näyttäisi tehoavan, että se onkin sitten eri asia, että tehoaako se tarpeeksi. Pista! Toi on tosiaan semmonen, että se kävelee päälle ja niin, tolleen noin kävelee edes takaisin, niin siitä on todella vaikea väistää sitä tälleen näin ylihyppäämällä, kun se pysähtyy paikalleen ja nyt meni huti. Ei! Noin, huhhuh. Mut siis, tää kiviase, niin tää loppujen lopuksi niin ei se niin paljon vienyt sitä energiaa tolta, että melkein Megabusterin toi täysin ladattu ase, niin, tai se lataus, niin se kyllä vie about saman verran tosta energiasta. Ja sen voi kumminkin ampua niin kuin silleen suoraan eteensä, että se varmasti osuu ton viholliseen. Että toi Power Stone on sillä lailla vähän epäluotettava, että kun se lähtee lentoon ja sä et pysty sitä sitten jatkuvasti lasauttelemaankaan. No joo, ja sitten Wave Man. Silloin lapsuudessa niin tässä kentässä oli mielestäni kyllä kaikista paras musiikki ehkä koko pelissä. Näitä Mega Manin musiikkeja, kun ne on vaan kerta kaikkiaan niin hyviä, niin niitä tuli sitten pyräiltyä ihan joka paikassa, koulussa ja kotona. Ja itse asiassa latasin niitä musiikkeja ihan siis tietokoneellekin, että
pysty niitä sitten kuuntelemaan. Aina silloinkin, kun ei pelannut. Jahas, tässä on taas nyt sitten semmonen tenkka O, että kuppaa kautta mennään. Että varmaan jostakin tämmösistä kohdista, niin sitten löytyy se kirjain tästä kentästä, jos ihan oikein muistan. Sitten noustaan kuplan kanssa kohti korkeuksia. Tääkin, onneksi tää kohta niin ei oo semmonen, että nyt kun tästä tippuisit, niin henki lähtis tonne alakertaan vaan tota. Se vaan tippuu sinne alas. Jos esimerkiksi pelattais Castlevaniaa, niin se olisi semmonen tapaus. Että sinne kuolis. Se on tarvitse kun ruudun scrollata vähän ylöspäin, niin kuolema korjaa. Ja itse asiassa tikus ja takussa, niin se taitaa olla samalla lailla. Ai niin, tässä oli tää vesiskootteri. Tässä piti hypätä oikeassa kohtaa, että sai kirjaa näin. On nähtävä. Sekin on jännä juttu tässä Mega Manissäkään, niin koskaan ei ole ollut sillä lailla, että se vaan pitäisi pohjassa tota ampumisen ampulaa, niin sitten saisi amputtua jatkuvalla syötöllä. Sun pitää aina ränkyttää tätä B-nappia sitten. Tuli tässä mieleen tästä B-nappin ränkyttämisestä, niin semmonen asia, että oli puhettakin tuossa jossakin vaiheessa jollakin foorumilla, että on se niin väärin, että kun esimerkiksi julkaistu semmonen peli kuin Mega Man Anniversary, jossa on siis näitä monia Mega Man-pelejä sitten kasattuna yhteen pakettiin Pleikkari 2:lla ja GameCubella, ja siinä on sitten vaihdettu sillä lailla näppäimet, että A ampuu ja B hyppää. Mitä ihmettä on ajateltu siinä vaiheessa, että juu, vaihdetaan nämä nappulat päikseen silleen, että tota niin varmasti hämääntyy. Missä on se kirja? Siinä! Jes, saipas! Mutta tota, nyt on kyllä se henki höllässä, pakko on todeta. Tässä loppuun tää kenttä, tai tää skootti. Joo, hyvä. Ja nyt kun päästään tuota Wavemania vastaan, niin tainanpa vetää ihan itsarit tähän heti alkuun, koska sitten ei ainakaan tullaan tuota charge kickia, jota käytettäis kyllä tuota. Siinä kuluu aika paljon yhdestä potkusta energiaa siinä aseesta, ja sen lisäksi siinä todennäköisesti menee myös itseltä vähän energiaa sitten, kun syöksyy sillä potkulla kohti tota Wavemania. Ja sekin taas oikein yhden kortin varaan melkein jäi taas. Ja jäikin. Mut ei siitä itse asiassa mennytkään paljon siitä charge kick -käytöstä tota energiaa. Ihan kiva. No niin, ja sitten yksi kenttä enää jäljellä näistä robottipomoista. Starman. Ja sitten tosiaan se Stonemanin kirjaimen etsiminen. Ei
Eipä oo tarvinnut energiatankkia onneksi käyttää, että säästyy ne kaikki sinne. Sinne sitten, sinne pääkallolinnaan. Ai niin, tää oli tämmönen, missä oli tää... painovoima oli... äärimmäisen matala. Eli vastaan noin vesikenttää yleensä Megamanissa, missä yhdellä loikalla pääsee sitten... Ui! Pääsee taivaisiin. Ja niin kuin nyt yleensä tämmöisessä korkean hypyn kentässä, niin tää on sitten pikkeen katossa kivasti. Kenttäsuunnittelija muistanut, että pelaajan kannata ihan, vaikka saakin hyppiä, niin kaikesta hyppimisen riemustaan loikkia. Ja tääkin on tää M sitten kivasti laitettu tonne, että jos hyppäät liian korkealle, niin kuolema korjaa. Ja tässäkin nää viholliset tulee tälleen kivasti, että joo, hyppää, että varman päälle. Ei ku noin. Tässä menettää joskus. Tässä on joskus tullut kuoltua. No, tulipahan taas kuoltua. Ei mitään varmistuksia, nyt vaan kulkaas legitisti eteenpäin. Ja mitä nyt vähän otetaan tosta osumaan, niin voi ton haavoittumattomuuden turviin sitten mennä eteenpäin. Se on aina ollut Megaman peleissä se hieno asia. On toi haavoittumattomuus osunut sen jälkeen. Joo. Reilua. Joo. Toihan olikin reilu peli. No, ainakin saanut noin elämiä. Ja nyt ihan kivasti tarjolla noita energiapellettejäkin. No, tääkin vaikuttaa ihan tämmöseltä reilulta kohdalta. Alhaalta tippuu tai lentää tommosia ihme rakettihyypiöitä ja sitten tulee muutenkin osumaan tuolta. Joo, nyt taitaa taas olla itsarin paikka, niin sen verran mössöiden Starman. Jos nyt yleensä pääsen sinne asti, kun ei näyttää siltä, että en osua toi välibossi ikinä onkaan. Joo, ei tällä yhdellä energialla oikein pitkälle pötkitä, että myönnän. Ja siis jokaisessa Megamanissa, en tiedä sitten, että onko jatkunut perinne tämän vitosen jälkeen, mutta ja ykkösessäkään ei taida olla, mutta melkein jokaisessa Megamanissa on semmonen yksi näistä robottipomoista, jolla on tommonen ympärillä pyörivä kilpi sitten, joka Megamanikin saa itsellensä, että ja tossa Megaman kakkosessa on se Woodman, jolla on se Leaf Shield, ja kolmosessa on mikä siinä onkaan? Vaikea samaan aikaan ajatella ja pelata bossia. Kyllä se vielä muistuu mieleen.
Mutta joka tapauksessa nelosessa on se Skullman. Siltä saa sen Skull Shieldin ja sitten tältä Starmanilta saa tämän Star, mikä ikinä olikaan. Jäin nyt sit niinku ihan vaan miettimään tätä kolmosen suojakenttävihollista. Jahas. Ja ei muuta kuin Stonemanin kenttä etsii sitä puuttuvaa kirjainta sitten. Ja tossa nyt kun tonne kentän tai näiden robottipomojen keskustaan, niin siihen ilmestyi toi Protomanin kuva, niin kerrottakoon se tästä pelistä, että siis Megamanissähän on kanssa niin kuin tämmönen ihan oikea tarina jatkumo, missä siis alussa toi Dr. Light, tuolla Japanissa Dr. Wright sen takia, koska siellä ei ole R-llä ja L-llä niin väliä, että kumpi on, niin luo tämmösen... No täällähän se oli. Joo. Pääsisiköhän tästä kentästä jotenkin pois? Niin. Luo tämmösen ystävällisen robotin nimeltä Rockman. Eli siis näin eurooppalaisittain ja amerikkalaisittain Megaman. Ja sitten myös tämmösen counterpartin kuin Roll, Rock'n'Roll. Ja sitten Dr. Willy sitten haluaa käyttää näitä robottejaan niin pahuuteen, ja Megaman joutuu sitten ottamaan sankarin viitan harteilleen, ja Dr. Light asentaa sitten Megabusterin hänelle ensimmäistä kertaa, ja hän pistää sitten matalaksi nämä Dr. Willin rakentamat pahat robotit. Ja kakkosessa taitaa sama kaava toistua. Kolmosessa Dr. Willy teeskentelee, että on alkanut hyvikseksi ja joo, että rakennetaan hyvän tahtoinen robotti Dr. Lightin kanssa ja sen takia Megamanin pitää mennä hakemaan. Olemme nyt sitten eri planeetoilta vai jostain eri päin maailmaa, niin pitää käydä hakemassa sitten tämmösiä mineraaleja, joilla sitten rakennetaan tää uusi hyvän tahtoinen robotti. Ja no sehän nyt tietää, miten siinä käy. Ei mikään hirveä suuri spoileri oo, että Dr. Willy sitten kääntää tahtinsa ja pakenee jälleen pääkallonlinnansa suojiin. Ja se pitää sieltä sitten taas tuhota. Ja sitten samoin tossa Megaman nelosessa, niin siinä näyttäisi aluksi olevan semmonen uusi vihollinen kuin Dr. Kossak. Ja itse asiassa se onkin ihan oma tyyppinsä, mutta siinä selviääkin sitten, että se on ollut vaan tää Dr. Willy on... Oliko se nyt niin, että se oli kiristänyt tätä Kossakkia, että sillä oli Kossakin tytär panttivankina, ja jos et Megamania vastaan rupeat taistelemaan, niin sitten tää tytär päästetään päiviltä tai jotain vastaavaa. Ja tässä taas sitten, tai itse asiassa, joo, Megaman kolmasesta jäi sanomatta se, että siinä ensimmäistä kertaa esiteltiin tää niin sanottu Megamanin isoveli, eli Protoman, joka on siis... ensimmäinen, oliko niin, että ensimmäinen Dr. Lightin rakentama robotti ja se on sitten tässä kolmosessa ja nelosessa taisi olla sitten ystäviä nämä Dr. Light ja tai Protoman ja Megaman. Jotenkin niin se meni.
Mutta joo, nyt tota sitten lähdinkin suorittamaan tätä pääkallolinnaa ihan siitä yksinkertaisesta syystä, että ei tullut nyt sitä password-ruutua tohon olleskaan ton äskeisen kentän jälkeen, mikä on suuri harmi. Nyt joudutte suuri harmi ja suuri harmi. Joudutte katsomaan tämän koko pelin todennäköisesti sitten ihan putkeen. Eli ei tule kahta osaa, vaan yksi osa. Tai sitten tehdään niin, että tässä on kaksi pääkallolinnaa, niin jätetään se toinen pääkallolinna sitten loppuun. Koska jos aivan oikein muistan, niin tää taitaa olla kyllä semmonen keissi, että tää on mentävä tää pääkallolinna ihan putkeen, että tässä ei oo mitään kenttien välillä olevia koodeja. Ainakin näin muistelisin. Ja se jos mikä on ärsyttävää, että joutuu pelaamaan jonkun kentän uudestaan, niin sehän ei ainakaan Let's Playissä niin tule kuuloonkaan. Mutta taas jäi tarinan kertominen kesken, kun joudun keskittymään pelaamiseen. Eli siis tosiaan tää Protomani näyttäisi siltä, että se on mennyt nyt sekaisin tässä vitosessa ja kaapannut Dr. Lightin sitten. Niin. Mega Man sitten lähtee pelastusreissulle. Että tämän enempää en tätä tarinaa spoilaa, kun kuitenkin näette sen ja hetken päästä nää juonen käänteet. Vaikka yleisesti ottaen Mega Man pelit on kyllä ihan tämmöstä toimintaseikkailua parhaimmillaan ja millään tarinalla hirveästi koreilla, mutta siitä huolimatta niin ajattelin, että tämäkin sitten tarina käydään tässä läpi, niin jää epäselväksi. Mikä tää on tää juttu? Että kyllähän sitä on paljon tavallaan niin kuin merkityksettömämpiinkin peleihin on tehty tarinoita. Esimerkiksi, jos oikein muistan, niin Tekkenissä taisi olla semmonen niin kuin suorastaan saippua oopperoihin verrattavissa oleva tarinan jatkumo. Mutta nyt pääsemmekin tämmöiseen hienoon Mega Man perinteikkääseen kohtaan, eli siis noi äskeiset oli tommosia katoavia laattoja, joiden päällä pitää hyppiä ressaavasti piikkien yläpuolella. Se just onkin siinä yleensä sen sorttisessa kenttäsuunnittelussa ärsyttävää, että sun täytyy tietää täysin, minne ne laatat tulee, tai sitten tuota kuolema korjaa. Tässä Protomanin linnassa niin on... Oi, ei se kuollutkaan vielä. Huhhuh. Niin, sitä piti sanomani, että tässä Protomanin linnassa niin on bosseina tämmöset niin sanotut Darkmanit sitten. Erilaisen näköisiä tommosia panssarivaunun risteytyksiä sun muita tämmösiä ihmeellisyyksiä. Joo. Ja se oli tämä peli, niin kuin muistelinkin, niin noi ei palaudu itsestään noi
aseiden energiat. Että tässä nyt sitten aina kun tulee niitä asepellettejä, niin käytetään ne sitten tohon, että kerätään täyteen näitä aseita sitten. Kivasti lifekin jäi sinne seinän sisälle. Toisaalta niitä hirveästi tarttiskaan. Noi... robottipomot tai noi päävastukset, niin ne on kyllä tullut sen verran monta kertaa mentyä lapsuudessa. Noi kentät muistuu kyllä ihan niinku lähes lihasmuistilla. Mutta valitettavasti näistä ei voi sanoa samaa näistä pääkallolinnoituksista. Hyvinkin voi olla sitten, että jossakin vaiheessa tulee tämmöistä, että en muista ollenkaan tämmöistä, en niinku edes olleen. Siinä toivon kärsivällisyyttä katsojilta ja itseltäni kanssa. Tämmöiset Megamanin niinku kauheet tasoloikkakohdat, niinku tämä esimerkiksi, niin ne on aina aiheuttanut meikäläisessä semmoista mielipahaa, koska tässäkin, niin kuin näette, niin tulee tommosia lentäviä vihollisia, joita pitää yrittää sitten väistellä samaan aikaan, kun taiteilee tämmöisillä pienillä ja useimmiten niin kuin tässäkin tapauksessa liikkuvilla laatoilla, niin se jos mikä luo ressiä, koska tää siis Megaman ei varsinaisesti mielestäni ole mikään niin kuin paras tasoloikkasankari. Silleen, että tää kontrollit on jotenkin jähmeet ja muutenkin niinku aivan niinku sille, jos vertaat Marioon, jolla on esimerkiksi tämmönen tosi lennokas hyppy, niin Mega Man, niin se jotenkin hyppää sillä lailla niinku jotenkin nihkeesti. Oikein osaa selittää. Mut nihkeesti kuitenkin. Eikä mun sitä tolle pitänyt ottaa. No, tällaista tällä kertaa. Minkä näistä valitsisin? Voin monta energiatankkia? 7. Kyllä nyt aina yksi energiatankki kelepaa. Joten henki ei. Mad Skills. Elämiäkin. Mutta onkohan tässä 9 elämää kuitenkin se maksi, niin katsotaan miten käy. Mutta laitteja kumminkin. Joo, 9 elämää ainoastaan mahdollista Megamanin saada, ja se onkin kivaa, että toi on noi elämät on tolleen niinku kuitenkin kaksinumeroisesti 09 merkitty silleen, että aivan niinku siinä olisi mahdollisuus saada enemmän. 5. Nämä rakennustyömiehet on tommoset, mitkä on tuolla niinku kypärän alla piilossa, niin ne on kans semmosia, mitä on jokaisessa Megamanissa. Ihan ykkösestä lähtien. Fair. Tulee bossia. Meikäläisillä on energiat vähissä. Jaa. Pitäisikö tehdä itsari? On kumminkin 9 elämää ja niitä saa tehdä ihan jatkuvalla syötä. Thank you.
Tääkin on mielenkiintoinen bossi, mutta tässä pitää ampua niinku silleen, että toi suojakenttä ei oo just silloin päällä. Tässä on haasteena se, että toi on jotenkin... Hui! No... Nyt jos tulee kuolema, niin mä oon vihainen itselleni! No noin, se vaan meni vanhasta muistista toikin, että... Että... Ei hennonnut käyttää edes erikoisasetta sitten. Mut niinku sanottu, niin noi... Megamanin viholliset, niin on sillä lailla ärsyttäviä, että ne niinku kävelee päälle ja ihan sumeilematta ja tota, yrität hypätä yli, niin no eihän se onnistu. Tästäkään kentästä ei, niinku, ei minkäänlaisia. Palkitsevaa tää gameplay Megamanissa, se että kun tässä tarvii kuitenkin taitoa ja sitten kun pärjää, niin tulee semmonen niinku tunne, että ai vitsi, joten meneekin hyvin. Että kun sitten taas niissä aikaisemmissa, no okei, sanotaan Gameboy Megamanissa tai sillä siinä yhdessä mitä on pelannut, niin siinä ei tullut mitään niinku onnistumisen tunnetta, vaan niinku turhautuminen oli ykkösenä päällä sitten. Tiedä sitten, että ne on vaikka kuinka hyviä ne niinku seuraavat Megaman pelit Gameboyllakin. Hei! Megamanin hyppy on, niin kuin tuli sanottua tuossa edellisessä kentässä, niin tasoloikka kohdat on vaan niin kerta kaikkiaan. Aina saa pelätä, että riittääkö toi hyppy tarpeeksi pitkälle. Tääkin on lähes, sanoisin, että Mariosta tuttu tämmönen tasanne käärme, jonka päällä pitää taiteella. Ui! Suokaa anteeksi. Oli just niin kovasti selittää tästä tasanne käärmeestä, että... Henkihän siinä meni sitten lopuksi. Toi on muuten hienoa, että noi tavaratkin rupee välkkymään siinä vaiheessa, kun Megabusteria käyttää. Mikähän se juttu. Tai siis tätä lataa tätä Megabusteria täyteen tehoon. Toi vitsi, jäin odottaa tuota vihollista, niin että sitten kävi niin, että unohdin tarkkailla ympäristöä. Nyt käy huonosti. Ja seuraava hetki mennään. Noinkin on siitä kivoja vihollisia, että nekin riispaavataan, jos menet väärään aikaan huoneen ulkopuolelle. Niin, ja nyt niitä energiapellettejä tänne. Kyllä joltakin täytyy irrota.
mäkin siitä tosiaan sanoin siinä jossakin vaiheessa, että omistin Kirby's Adventurein Nesille jossakin vaiheessa, mutta sitten hyväkäs luokkakaveri ala-asteella muutti pois ja sitten vei pelin mennessään, että se oli ihan tommonen completely box, että siitä ei oo jäänyt meikäläisille edes sitä pahvikoteloa sitten, tai saatika sitten ohjekirjaa, että tälleen niinku hyvänä, kivana kaverina sitten olin jättänyt sitten tälle kaverille kaikki ihan completely box. Ja nyt kun tuli puheeksi tässä, niin pienosti ärsyttää tämä, että joutuu aloittaa näinkin kaukaa sitten pelaamaan sen taas. Joutuu kaksi tämmöstä tasannekäärmettä selvittämään ennen kuin pääsee eteenpäin tässä pelissä. Nyt ei jäädä ton kanssa ansaan ja... No ainakaan noi elämät ei lopu kesken. Se on pakko sanoa tälle redeeming aspekti. Nyt mukaas otetaan käyttöön tämmönen gravity hole, että ei ainakaan kuolema korjaa tässä kohtaa. Pikkivihonliset saavat nyt lentää taivaisiin. Justiin riitti. Ja tälle viholliselle muistaakseni, oliko se gyrokäppä vai mikä se oli? Mikä tehos tähän? Katsotaan meneekö ykkösellä läpi niin kuin edellinen. Epäilen suuresti. Muuten pikkusen epäreilu toi jäädytyssäni. Eikä tästä paitsi tää gyro asettuta yhtään sen paremmin tähän tehoon. Just kill me. Vai oliko se sittenkin charge kick, mikä tähän tehos? Kokeillaan. Kaikkea voi kokeilla. No ei sekään kyllä. Mutta Super Arrow, niin se on kyllä aika tehokas kone. No ei. Ja eiköhän mennä vaan Megabusterilla. Ei ainakaan tuu tuhlattua sitten näitä. Tää on kuitenkin tämmönen nopea ja muutenkin luotettava ase sitten viimeisen päälle. Joo. Se on vaan harmittavaa, että silloin kun tulee toi osuma, niin sitten toi lataus lähtee kokonaan pois tästä megabusterista. Pitäis vähän tommosia pikkusempia laukauksia päästellä, niin saisi ainakin jotain tuolta pois tuolta bossilta. Toi oli jo hyvä alku. Mennään eikä meinata. Ammutaan bossi pois päiviltä. Ehkä. Ehkä.
jäähdytyssäde on kyllä niin epäreilu ase, jos meikä tästä kysytään. Noniin. Aika helppo patterni loppujen lopuksi. Ainoa huono puoli tässä on nyt, että jäi noita lisää kerättävää noille tuohon aseisiin, kun ne ei tosiaan lataudu tässä pääkalloluolassa kautta, mikä tää nyt ikinä onkaan, niin ei lataudu. Tää joka tapauksessa siis. Ei hyvää päivää. Tämän kentän vielä muistaa, että tähän on päästy. Eli lämmin jälleen näkeminen Protomanin kanssa ja tavaramerkki vihellyksestä huomaa, että itse asiassa tää taitaakin olla Heikki Protoman sitten. Itse asiassa tääkin on aika... Oho. Vaan pidetään pää kylmänä, niin tääkin on loppujen lopuksi aika yksinkertainen bossi. Se vaan noita suojakenttiä heittää pois ja takaisin, ja siinä välissä sitä kerkee. Ulos auttelemaan! Näinkään. Ja se oli se ensimmäinen Darkmani. Siihen tuli käytettyä waterwavea ja se ihan tehoskin. Näihin muihinkin on joku heikkous, mutta siis en luota enää muistiin. Ja kuten näette niin, ja kuten varmaan kaikki Mega Mania pelanneet arvasivatkin ja tietävätkin, niin jokaisen pelin päävastuksena onkin tää Dr. Willy. Eli ihan Protomani oli lavastettuna syylliseksi, niin kuin nyt oli esimerkiksi tossa nelosessa Dr. Kossak ollut oikeesti mikään pahis. Ja samoin kaikissa muissa Mega Man peleissä sitten tämän vitosen jälkeen niin aina jotain uutta juoni kierrepalloa on yritetty, mutta aina se on se Dr. Willy siellä kaiken pahan alku ja juuri. Ja on muuten pikkusen ärsyttävä ääni toi Ufon vinkuna. Ihan vain näin niinku sivulauseessa. Ja sitten alkaakin
tota, tää oikee pääkallo. Pääkallo. Linna tai mikä nyt onkaan pääkallo. Paikka. Kuten sanottu, niin ei minkään sortin muistikuvaa oo kyllä tästäkään peli tai kentästä. Ui, 5 elämää enää. Pitää ruveta käyttää energiatankkeja ja sun muita tämmösiä, ettei vaan mee. Mee tuota game overiin tämä. Tää on kans muodostunut jonkinlaiseksi perinteeksi Megaman peleissä, että on tommonen tippumispaikka, missä tota sitten on piikkejä ja pitää sitten reaktioillaan yrittää estää Megamanin menehtyminen piikkeillä. Mä mietin, että tota... ei olisi ollut liikaa pyydetty, että olisi annettu tota niin, niin näihin aseisiin täydet nämä täydet energiat. Mutta tota ilmeisesti sitten oli kuitenkin liikaa pyydetty. Et esimerkiksi tohon gravity-aseeseen niin mieluusti on laitettu lisää vähän paukkuja. Mitä? No, armoton on tämä Mega Manin kenttäsuunnittelu siinä mielessä, että ei tosiaan, ei tipu mitään tota armopaloja ton niinku checkpointien suhteen, vaan nyt on mentävä ihan kausta, jos tämä peli kerran sitä vaan elämiä tietty voisin ottaa lisää. Mutta ainakin kaikki tota, sen Zelda 2 Let's Playin kattoneet, ne kaikki 20, niin muistavat, niin, tai ovat varmaan tottuneet siihen, että välillä joutuu mennä samojakin kohtia yhdistämään. Ja aina jokaisesta kuolemasta oppii, että niinhän sitä mainostetaan esimerkiksi tätä nykyään tätä Dark Soulsia, kun jokaisessa pelissä niin nykyään on ne checkpointit on niin usein, että ei tarvi niin hyvä enää olla pelaamaankaan, että peli vaan niinku sillä lailla, tai pelintekijät ei halua pahoittaa pelaajien mieltä, että ei vitsi, joudut pelaamaan jonkun kohdan uudestaan, ai vitsi. Niin. Mainostetaan esimerkiksi tätä Dark Soulsia niin tämmöisenä, että joo, että tää palaa niin pelaamisen juurille siinä mielessä, että siinä niin kuin ajatellaan, että jokaisesta kuolemasta oppii. Ja tota, se on niin kuin osa sitä pelimekaniikkaa, ja se on kuitenkin ollut aikojen saatossa niin kuin ihan oikea tämmönen, tai jokaisessa vanhan ajan pelissä niin kuin ihan selviö, että sä jatka heti siitä mihinkä sä kuolit. Vaan. Täytyy opetella ja sitten ehkä pärjää. Tässäkin kohtaa esimerkiksi niin oli muistaakseni joku jippu jossakin kohtaa, että miten selvitä, että tääkään ei ollut ihan niinku läpihuutojuttu tää kohta. Mennäänpäs varovaisesti eteenpäin. Tää esimerkiksi, tää vaikuttaa hankalalta kohdalta, pitkä matka tonne. Pitkä matka tonne toiseen päähän. Tuo on hirveen pitkä matka, mitenkään tosta selviää. Ei justiin! Tääkin on sitä ensimmäinen kenttä. Mitä tää pääkallo luo? Tai linnus, vaikka tää ikinä on. Muista
puhutaan muuten noista pikkumunista, saa aika kivasti niitä. Joo, tässähän ruvetaan farmaamaan. Farmaamaan näitä esineitä. Tota, gravity holdiin tosta. Mitä? Niin se meni. Siinä tunnetusti jokaisessa Megamanissa tulee semmoinen kohta, missä nämä kaikki robottipomot uudestaan läpi, niin siinä kohtaa sitten niin käytetään joko Megamania tai jotain muuta yhtä laasia, että saadaan täyteen noin. Tai sitten vaan mennään legitisti, että mitään exploit. Tulee ihan kiitettävästi näitä lifeja, ja siitä on ihan tollinen. Niin, tällä vihollisella oli muistaakseni Crystal Eye oli tää heikkous, ja taisin muistaa ihan oikein. Tää kyllä itseasiassa tuolla Megabusterillakin, niin pääsis ihan kiitettävästi läpi, kun tässä loppuviimein, niin aika easy patterni, että laittaa noin vaan noin nypyt ja laukaukset ton noitten tippuvien päiden mukaan, niin kyllä se siitä. Seuraavaa haastetta kohtaamaan. Tää on, näyttääkin olevan pitkä kenttä. Ja se on ihan toisaalta mukavaa, että kun ei tästä muista mitään tästä toisesta pääkallon luolasta, niin muuta kuin just noi, ehkä noi heikkoudet noista bosseista. Tässä ei kans kyllä jätetä yhtään niinku varaa tohon mahdollisuuteen kuolla. Että se on kumminkin tosiaan nää checkpointit aika kaukana toisistaan. No ei tietenkään. No, suurin osa näistä kuolemista on kuitenkin ollut semmosia, että on ihan tiputtu rotkoon, että ei sinänsä mitään. Sinänsä mitään. Sitä paitsi noita taitaa ollakin noita energiatankkeja, niin jo 9 kappaletta, niin tää vedessä hyppiminen, niin se on, tää on kyllä niin kuin yksi jännittävimmistä asioista Megamanin pelaamisessa, nimittäin tota, jos hyppäät liian korkealle, niin jos piikki kattoo, jos hyppäät liian matalalle, niin et pääse seuraavalle tasanteelle. Ihan haastavaa ja jännittävää ja niin päin pois. Joo, tostakin olisi voinut ottaa vähän niin erikoisaseeseen jotain tehoa, mutta en tajunnut sitä tehdä. Ui!
tääkin on jännä juttu niinku Megamaneissa se, että niinku kumminkin niinku pitää hypätä tommoseen tavallaan rotkoon, että pääsee eteenpäin, mutta tota aina et tiedä, että mikä on sitten, tai useimmiten ton lopussa on sitten semmonen, mistä pääsee hyppäämään eteenpäin, mutta jännä sinänsä, että pitää rotkoon hypätä, että pääset eteenpäin. Muissa, kaikissa muissa paikoissa, kun hyppäät tonne rotkoon, niin se on kuolema. Jaassa. Taas vähän. Jaah! Mä ajattelin, että otetaan vähän ennakkoa tähän. Riittääköhän Rasjetin löpö noin ylös? Noin! Hyvä, juurikin ja juurikin. Jaha. Seuraava samanmoinen. Noin, pois päiviltä. Ja ettei vaan olisi niin, että tässäkin tarvitaan tätä gyroa, että vie tässä bussissa. Ai, ai, ai. Kyllä. Ja tää taitaa olla ensimmäinen semmonen bossi, missä tuu käyttää tota energiatankkia. En nimittäin halua kuolla. Kuolla tässä vaiheessa. Bossin patterni ei oo mielessä ei mitenkään älyttömän hyvin. Ja kyllä se kannatti. Kyllä taitaa nyt, ja onkin ylittynyt varmaan, niin pisimmän Let's Playn kriteerit, että ei tosiaan ollut suunnitelmissani, mutta minkäs teet, kun venähti. Energiatankki. Sieltä uusi ja uusi. Ja täältä löytyy tämä uusinta matsit jokaisesta bossista, ja Gravity Manihän menee ihan suvereenisti jälleen kerran ihan tällä Megabusterilla. Edellisestä taistostakin jo oppineena, niin osumistarkkuuskin on huomattavasti parempi. Ei kumikaan ihan 100% luokkaa. Tosiaan kun näitä aseita on nyt sen verran vähäsen jäljellä joistakin, että mieluusti tässä on se hyvä puoli nyt, että on noita energiatankkeja, mitä käyttää. Kyllähän niitä oli viimeksikin, mutta nyt niitä nyt ainakin tullaan käyttämään. Tiedä itsekään, mitä tässä hölisen. Tässäkin voisi taktikoida sen, että joissakin bosseissa pärjää paremmin kuin toisissa, niin kuin esimerkiksi tämä Stone Man on älyttömän helppo, niin silleen, että kuitenkin joissakin menettää energiaa, vaikka tietääkin se heikkouden, niin
niin voisi taktikoida silleen, että joissakin menee enemmän energiaa kuin toisissa, niin... Niin, että menisi siinä järjestyksessä sitten, että saisi noita toi energiapelletin sitten aina. Siihen vähän vaikeampaan bossiin, että... Muuten jännä juttu, että tää Mega Manin liuku, niin se ei oo tosiaan ollut sarjan alusta lähtien, että se on ollut... Oliko se niin, että kolmosesta vasta toi liuku on tullut, vaikka se on niin, tavallaan jo muodostunut tavaramerkki sitä. Hän on vielä jäljellä, hitusen. Samoin kuin meikäläisen energiaa. Mistään muusta en ole huolissani kuin siitä Gyromanista, kun ei tosiaan ole sitä gravity-asetta. Mutta tätäkään on hirveesti tätä krystal-aita. Mutta tää nyt pitäis mennä ihan hankittaa napalmimies. Ettei vaan olis tämä. Joo, siinähän se. Mut joo, helppohan tääkin on, vaan niinku... tajuaa. Että se tulee aina tuolta... taivaalta tippuu ja sen jälkeen lähtee pois. Ellei sitten heitä tota... ropellia. Taitaa heittää aina silloin, jos laskeutuu tarpeeksi lähelle. Jotenkin näin. Ei vitsi, nyt energiatankkia käyttöön. Jotenkin näin se on. Niin se meni. No niin, sitten enää Charge Man. Ja Charge Manille oli se Power Stone. Sitä ei koskaan tule käytettyä missään muualla. Epäluotettava ase. Hyvä, että niitä on tullut kerättyä. Ei voi muuta sanoa. Ja nyt mennään loput Megabusterilla. Ei luoteltu kiveen enää hetkiäkään. Kyllä se on vaan vanha ja hyväksi koettu taktiikka, niin on se aino oikea. Ja nyt jos en voi aivan väärin muista, niin Star Crushia käytetään tähän viliviholliseen. Tää on muuten vaikee. Ihan vaan näin mainitakseni.
välttämättä osaa käyttää edes tätä Starcrashia. Nyt mennään ihan mega vasten. Vaan niin sitten, että lapsuudesta tästä oli jäänyt semmoinen vaikea kuva. No, näyttäisi siltä, että se on yhä vaikea. Toi on jotenkin toi... Toi on... pelottava ja jännittävä toi... Vilyn... toi tota... viikkeen tuolla ylhäällä. Että jos jää talle, niin kuolet. Jos tiput viikkeihin, kuolet. Kaikkeen kuolee. Ja tota, ikinä en oo, tai siis oon pelannut sitä Mega Man X:ää joo, mut tota niin, kun siitä kattoo noita speedrunneja ja muutenkin näitä tämmösiä, jotka osaa sitä oikeesti pelata, niin se on ihan uskomatonta, kuinka tota taitopeli se on. Silleen, että siitä voi tehdä jopa älyttömän helpon itselleen just näillä erikoisaseilla ja muilla tämmösillä, tai sitten älyttömän vaikeen ja justiin mennä kaikki. Ei, nyt tuli kuolema. Hei! Muistanut sitä, että mun saa jäädä alle. Lubli, siinä on varma kuolema saman tien. Tähän meni nyt helpoksi. Miettii, että nopeutuuko toi vai tuntuu musta vaan siltä. Tässäkin on varmaan joku tämmönen hieno aika juttu, jonka sais laskettua. Nyt se tippuu kohta. Tää vaan poiston varassa mennä. Joo, saa nähdä, että tuleeko 2 tunnin pelisessio tästä, kun tuntuu, että tää venyy kuin viili tää peli. Kun... Pun intended. Doktor Viili. Nintendo-lehdessä muuten oli aikoinaan tota, niin semmonen arvostelija kuin tohtori Viili. Ja sit siinä vaiheessa, kun toi fuusioitui, toi tota, superpower ja... Superpower ja Nintendo-lehti, niin Dr. Viili meni jo sinne arvostelemaan. Legendaarinen Dr. Viili. Kuka lie ollut sitten tämä oikee Dr. Viili? Tän muistan kyllä aina. Tää oli Super Arrowilla kuoleva vihollinen. Ja tähän käytetään taas tota energiatankkia. Vain. Ja tähän sitten oli biitti, oli oikea valinta. Onkohan tätä biittiä missään tota muussa tässä Mega Man viitosessa?
sitä energiatankkeja on. Voisi muuten pikkusen syljettää, jos tota, tätä vastaan joutuu ilman tota biittiä. Tiedän, voiko sitä edes voittaa ilman. Kertokaa viisaat. Menee ihan maitoiluksi tää loppu, mutta en halua riskeerata missään tapauksessa kuolemista tässä vaiheessa, kun ollaan itse asiassa nyt kun tuli puheeksi, niin ihan koko pelin viimeisen bossin äärellä. Kerran on toi megatankki tuolla, niin käytetään sitten sitä. Eli tällä saa kaikki nämä erikoisaseet ihan täyteen. Ja niitä voi olla vaan yksi kerrallaan sulla täällä varastossa. Näin on. Yes. Ja joo, biitti vielä. Otetaan tähän vierelle loppuajaksi. Noin. Siinä oli Mega Man 5 kaikessa komeudessaan ja vähän huolestutti ennen kuin aloitin tämän, että näinköhän käy, että tuleeko ensimmäinen Let's Play, joka pistää niin pahasti hanttiin, että en pääse ekalla yrityksellä enkä edes toisella. Kun jotenkin vaan lapsuudesta oli jäänyt semmoinen kuva, että tää on älyttömän vaikea, mutta nyt aikuisiällä sitten tasoloikka ja toimintaseikkailu rautaisella osaamisella meni nyt sitten ykkösellä läpi ja tässä nyt sitten dramaattiset loppukuvat tosiaan Willy pääsee pakenemaan ja tota niin Megaman siellä sitten joutuu ahdinkoon ja onneksi velipoika Protoman sitten tosiaan kun hän nimensä puhdistettu niin tuli pelastamaan Broidin ja luojansa tohtori Lightin pulasta. Ja ikinä en oikein ole ottanut selvää, että miksi toi Protoman on niin salaperäinen hahmo, että se pysyttelee tuolla taustalla ja aina käy vaan jeesimässä vähän tota Megamania ja Dr. Lightia ja tälleen näin, että miksi se ei astu sieltä varjoista ja tuota niin semmoista, mutta ehkä se selviäisi, kun vaan ottaisi asiaksi ja pelaisi tota Megaman nämä muut pelit sitten läpi, mutta pitäisi varmaan ottaa asiaksi, joo. Kun tosiaan omasta pelihyllystäkin löytyy se Megaman Anniversary, jossa on siis kaikki pelit siihen ykkösestä kasiin, mutta siinä on tämmönen harmittava asia, että siinä on tosiaan se hyppy on B ja ampuminen on A, niin sehän nyt on ihan epäortodoksista ja suorastaan pyhä ihäväistys. En ymmärrä, siis ei vaan oo mitään järkevää syytä, että minkä takia tällaisia näppäinvaihdoksia tehdään. Oon valittanut siitäkin, että esimerkiksi Assassin's Creed-pelisarjassa oli 5 ensimmäistä peliä aivan samoilla neljä ensimmäistä peliä täysin samoilla nappuloilla. Sitten 5. peli Assassin's Creed 3 pilasi kaiken. Eli pisti näppäimet uusiksi, taistelusysteemin uusiksi sillä lailla, että counterkillit ja tämmöiset ei enää ole yhtä herkkiä. Niin siitähän suuttuu fani kuin fani. Mutta se siitä pelistä, ja itse asiassa onkin tämmönen uutinen Let's Playn seuraajille. Eli siis tää oli lapsuuden peleistäni viimeinen, jonka sain 8-bittiselle Nintendolle.
Eli seuraavat Let's Playt onkin sitten Super Nintendon puolella. Sain sen itselleni tuossa ala-asteen aikana jossakin vaiheessa. Ja sieltä sitten rupesin napsimaan konsolin parhaimmistoa ja näitä, jotka eniten meikäläistä kiinnosti. En pilaa yllätystä, mutta joka tapauksessa seuraava Let's Play todennäköisesti tulee olemaan ainakin pitempi kuin tämä. Mutta joo, kiitos kaikille mielenkiinnosta jälleen kerran. Mega Mania oli jopa toivottu yhdessä kommentissa muistaakseni tässä Let's Playn aikana, niin nyt saitte Mega Man 5 ja ei siitä sen enempää. Nähdään ensi kerralla. Minä olen Fluojian ja tämä oli Let's Play, eli pelataan. Saatte katsoa nämä lopputekstit tässä rauhassa ilman meikäläisen mutinoita sen enempää. Seuraavaksi Super Nintendo debyytti. Ja kuten tähänkin asti, niin videoita tulee säännöllisen epäsäännöllisesti. Täältä tähän.